Nyt pitäis muka muuttaa pois. Siis haloo, mä asun täällä. Tää on mun koti. Kuka tää Borderseed Powells kuvittelee olevansa? Hallituksen puheenjohtaja. Mitä se edes tarkoittaa? Sitä pitäis kutsua ääliöksi, joka luulee olevansa pomo. Voi, minä en luule olevani nuori neiti, vaan tiedän. Pidähän kiirettä. Tarvitsen tämän tilan tutkimusprojektiini tienatakseni rahat, jotka sinä onnistut tuhlaamaan johtajakaudellasi, neiti Sam Dack. Vai mitä? Onko se edes sinun nimesi? Vaikka en voi todistaa, että on Isaac Samdackin tytär, mä oon silti. Hän on mun isä, vaikka sä sanoisit mitä? Miksi mä edes puhun sulle? Tule Sparkplug, tule Opebotti, häivytään täältä. Tää paikka haisee. Muistatan, että nuo robotit ovat Samdack Systemsin omaisuutta. Ne jäävät. Hop hop! Uusi asukas saapuu pian aloittamaan tutkimustyönsä. Sinä! Just niin, Nyppä! Mestarien mestari on tullut takaisin. Wow. Ei paha. Kunnon lukaali. Se on mun. Yksi mun. Et voi palkata tuota tyyppiä, se on hullu! Se onneksi ei enää kuulu sinulle. Maan organismit. Pormestari, kapteeni Fanzone, minä Sentinel Prime, tuon teille viestin komentajaltamme Ultra Magnusilta, joka ei ole täällä, koska hänellä on tärkeämpääkin tekemistä kuin alikehittyneen planeetan paapominen. En toki tarkoita, ettemmekö me voisi auttaa teitä pieneliöitä, kun skannerimme eivät ole vielä havainneet yhtään kybertartunta-aiheutta mikä se termi olikaan? Iholla. Minä pahoittelen tätä. Luulin, että tämä olisi hyvää julkisuutta. Prime! Niin. Optimus Prime. Onko totta, että cybertronilaiset eivät välitä ihmisistä ja näkevät maan vain päättymättömien robottisotien taistelukenttänä? Sinä senkin Ensiksikin haluaisin sanoa, että on suuri kunnia olla täällä, tosi upealla planeetallanne. Olemme pahoillamme kaikesta, mitä te olette joutuneet kokemaan. Ymmärrämme, että Megatronin ollessa yhä vapaalla jalalla teitä voi vähän... Riittää! Te botit osoitatte kysymyksenne minulle! Älä koskaan puhu puolestani, Optimus. Emme voi antaa jonkun pillahtaneen huoltobotin louskuttaa leukaansa asioista, joita hän ei ymmärrä. Sinun kannattaa vain hymyillä ja vilkuttaa ja pysyä taustalla. No, jatketaanpa sitten. Mitäs minun nyt pitäisi tehdä? No, jos mennään maan tapojen mukaan, niin kättelet pormestaria. Kosken organismiin. Ellet sitten halua siirtää tätä diplomaattista vastuuta tälle huoltobotille. Sama vanha Sentinel. Kiitti kun sain tulla. Oliko tuo vitsi? Tämähän on hienoa. Voimme juhlia yöstä toiseen. Niin, juhlia. Sen Masterson varmasti juhlii tällä hetkellä. Miksi kukaan edes halusi palkata sen mielipuolen isäsi yhtiöön? Sitä isä ei olisi tehnyt muuna päivänä. Isä. Ei, kaikki on nyt hyvin, kämppis. Pärjäämme kyllä. Usko pois! Meidän on piristettävä häntä jotenkin. Mistä me itse piristyisimme? Mitä pidä? Jos teille sopii, haluaisin olla hetken omassa rauhassa. Hyvä
Hyvä idea! Ihastut huoneeseesi! Teimme sitä tosi hienon! Työpaikka on parhautta! Täällä pystyy tekemään upeeta tutkimustyötä. Siis oikeesti! Mun pitää vain ensin pystyttää mun systeemit tänne. Masterson, odotan sinulta paljon. Ymmärrät varmaan, että oli vaikea paikata edellinen väärinkäsityksesi. Relaapisi. Henry Masterson on täällä, iskussa. Valmiina totiseen toimintaan. Pyydät vain niin saat sen. Hyvä. Sillä aion siirtää toimintaa sille robotiikkateollisuuden alueelle, jonka se lyhytnäköinen Samdak niin sokeasti ohitti. Nimittäin sotabotteihin, johtajakoneisiin ja muihin. Voi biisi, sä puhut mun kieltä kuin Runeberg. Mutta ensin tarvitsen jotain pientä, uuden robottikehon. Käyttämäni kappaleet ovat kelottomia. Ihan eilispäivää. Mä tarvitsen nyt ihan uusinta uutta, ennen näkemätöntä. Kuten hänet. Täydellistä. Haloo, kapteeni Fanzone. Näin sellaisen Decepticonin. Kyllä, vanhassa kaupungissa. Minua pelotti niin kovin. Teettehän jotain kilttiä? Ei huolta, rouva, asia hoituu. Rouva? Mä en oo mikään rouva! Huomio kaikki yksiköt. Decepticon on havaittu vanhassa kaupungissa. Ai muka Decepticon. Nämä organismit eivät erottaisi Decepticonia jätebotista. Kerro orgaaniselle kapteenillesi, että me tutkimme asian. Sentinel, tuo on jätebotti. Tietenkin se on jätebotti. Ihan kun olisin saapunut tänne eilen. Unohda, mennään. Sentinel, punaisella pysähdytään. Organismit ehkä, mutta en minä. Näitä ei kyllä pitäisi laittaa joka mutkaan. Te ihmiset olette vielä paras, kun annatte autobottien hoitaa tämän asian. Ei huolta, orgaaninen Fanzone. Otin mukaan huoltopotin, joka siivoaa kyllä kaikki sotkut. Nimittäin tämän takia vihaan koneita. Varsinkin röyhkeitä ja itserakkaita koneita. Hoidetaanpa tämä asia nyt pois päiväjärjestyksestä. Sentinel, salataan viestiyhteys siltä varalta, että Decepticonit kuuntelevat. Sinuna keskittyisin vain omiin tehtäviini. Jos roskat pitää viedä tai lattia mopata, kutsun kyllä sinut Optimus Prime. Vai pitäisikö sanoa Moppimus Prime? Moppimus Prime. Sitten sinä olet Sekopuupää Prime. Niin, se sinä olet. Moppimus Prime. Tuo pitää tallettaa kovalevylle. Typerä organismi. Masterson on taas iskussa. Optimus, pyydä orgaanista
Fanzonea lähettämään joukkonsa kotiin. Tämä on väärä hälytys. Mistä tiedät? Minä vain tiedän sen. Ja tulisitko käymään täällä yksin? Ja lupaa yksi asia. Mikä? Et sitten nauraa. Sentinel, missä olet? Katso alas. Sinä lupasit, että naura. Minä. Anteeksi. Kukaan ei saa nähdä minua näin. Varsinkaan Ultra Magnus. Se pilaisi koko minun hienon urani. Mutta minulla ei ole väliä, koska en ole niin tärkeä. Minä en nyt käyttäisi noita sanoja. Sinun pitää vain auttaa minua. Ai, niin kuin sinä autoit minua silloin joskus. Ei sekoiteta menneisyyttä tähän. Tiedän, että jotkut käyttäisivät tällaista tilannetta hyväkseen, mutta sinä, Optimus, sinä olet... Sana, jota nyt haet, on kai hölmö. Hei pomobotti, huonoja uutisia. Powell on palkannut sen sekopäisen Mastersonin. Arvelinkin, että hän on palannut. Niinkö? Miten? Aavistin vain. Olemmeko jo perillä? En näe yhtään mitään. Minne sinä viet minua? Selvitämme, tietääkö Powell, missä hänen työntekijänsä luuhaa. Kehosi kanssa. Voisiko auttaa? Meillä ei ole ihmisten ruokaa, joten keräsimme kaikkea, mikä saattaisi kelvata. Eikö öljy maistu? Ei tainnut maistua. Odota tässä, Sentinel. Ahaa, tosi hauskaa. Pysähdy siihen, Optimus Prime! Teillä ei ole enää oikeutta kävellä sisään halutessanne. Minä peruin sen. Etsin Henry Mastersonia. No, voin rehellisesti sanoa, että herra Masterson ei ole täällä. Sitten hän varmaan voi vilkaista sisään. Et kyllä voi. Tämä on yksityisaluetta. Poistu heti. Optimus Prime kävi täällä ja etsi sinua. Vähetä! Kerroithan, että mä jo löysin sen uuden kehon! Tämä on vakava asia. Emme voi pilata yrityksemme imagoa. Powell valehtelee. Taidapa pyytää Fanzonia hankkimaan etsintäluvan. Ei, me emme halua sotkea muita tähän. Onneksesi ei tarvitsekaan. Jäljitän Powellin puhelua. Signaali tulee aluksesta. Pidä sitten kiirettä, se on lähdössä. Kas vastaanottokomitea. No noista ei ole mitään vaaraa. Pitää suojautua. Voisitko pitää kiirettä? Tarviiko minun muistuttaa, että tuo alus ja kehoni pakenevat? Haluatko sinä toimia kilpenä? Sehän saattaisi jopa toimia. Älähän nyt, Optimus. Eipä se nyt ruveta. Tiedät, mitä tarkoitan. Aika liikkua! Me selviää!
Mitä minä sanoin? Vaikka opevotti onkin poissa, saat silti opiskella. Niin, opetamme sinua. No niin, luokka. Tänään käsittelemme juttuja ja sellaisia kysymyksiä. Joo, miksi musta ei oo papereita? Selvä. Se opetussuunnitelmasta sitten. Professori Bulkhead, miten on? Ehkä hän lensi toiselta planeetalta munan sisälle ja putosi Samdakin maatilalle. Tai ehkä hän putosi tänne toisesta ulottuvuudesta portaalin läpi. Ehkä hän onkin robotti. Tai ehkä hän on vain haamu. Tai se haikara. Lopettakaa, lopettakaa! Älkää! Näin! Kiltit, antakaa mun olla! Kehoni ei ole täällä. Me myöhästyimme. Tuollahan se. Valmistautukaapa selkäsaunaan! Oho, Kilperi on voimistunut sitten viime näkemään. Syytä mua, oli pakko päivittää. Olen pahoillani, Masterson, sillä leikkisi loppuu nyt. Kovaa puhetta, paloauto. Arvaa mitä? Se kotsetaan! Yes! Mä oon niin vähe! No, en tiedä mitä se tarkoittaa. Sinä taidat nauttia tästä, Optimus. Sinä revit käteni irti. Se yritti repiä kasvoni piikeillä. Hei Raivo, hullu relaa! Joko... Heippa nyypät! Johtajan pitää nyt kiitää! Potkaisit minua tahallasi. Et kiinä mihinkään, Masterson. Paitsi vankilaan. Hei, pari juttua kyttää. Eka, mä en kuulosta rouvalta. Toka, ennen kuin sä keulit, sun kansis jutella ensin mun pomon kanssa. Hänen. Kapteeni Fanchon, vapauttakaa mieheni heti! Enpä usko, herra Powell. Mistä aiotte syyttää häntä? Tuhotöistä? Tuo alus kuuluu Samdak Systemsille. Ja he! Ei roboteilla ole oikeuksia. Jaa, eikö tämä tapahtunut kansainvälisillä vesillä Yhdysvaltojen ja Kanadan välillä? Se ei taida kuulua toimintavaltainen piiriin. Ymmärtäkää asemanne ja totelkaa! Antaisitte tytön jo olla. Me vain halusimme piristää häntä. Mutta hän vain ahdistui. Olkaa sitten hiljaa! Hän kertoo mitä tarvitsee, jos vain kuuntelette. Mitä te nyt haluatte? Ei mitään. Haluamme vain tietää, oletko sinä kunnossa? Kunnossa? Näkö muka? Mun isä on kadonnut.
Mä mokasin firman asiat. Se Powell tuhoaa isän koko elämän työn. Mut potkittiin pois lapsuuden kodista, enkä tiedä kuka on. Ai, että onko mä kunnossa? Oh, silmät vuotavat. No antaa niiden vuotaa vaan. Olemme tässä, turvassa. Muista, että voit puhua meille kaikesta. Me kuuntelemme. Kiitos. Kerrohan Sentinel Prime. Miksi touhujasi kuvaillaan päättömiksi? Minä voin vastata tuohon. Sentinel Prime käytti itseään urhoollisesti syöttinä, jotta saimme rikollisen esiin ja pysäytettyä hänet ja hänen salaisen juonensa. Hyvää työtä molemmilta. Mutta nyt minun on keskusteltava Cybertronin hallinnon kanssa erästä tärkeästä asiasta. Anteeksi kun puhuin taas puolestasi, Sentinel. Optimus on jotain, mitä haluan sanoa. Kiitos. Wow. Taisi tehdä kipeää. Enemmän kuin uskotkaan.